3, 2, 1, aja, 100. Oikein nopee, pitkä, 100. Nyppy, oikein tois miinus, 7. Oikein loiva, 8. Pikku nyppy, jatkuu, vasen eri, kirraa, plus, yli, pitkä. Ja, nyppy, 120. Huomio. Oikein eri, heti, oikein hidas, 5. Oikein täys miinus, pitkä, jatkuu yli, 6. Pikku nyppy, 6. Vasen K, leikkaa, yli, 5. Oikein helppo, 180. Vasen K, pitkä, lopussa yli. Jatkuu, vasen K, pitkä, kirraa, älä, 7. Oikein M. Yli, 7. Lyhyt vasen nopee, leikkaa, yli, 5. Oikein helppo, huomio, kirraa K, yli, 6. Vasen laita, pikkuhyppy, 6. Oikein K, leikkaa. Yli, 6. Nyppy keskeltä, jatkuu. Oikein täys miinus, 6. Vasen eri, pitkä, yli 2. Ja, oikein täys miinus, yli, hyppää, 8. Oikein helppo, pitkä, ja. Nyppy, 5. Vasen K, pitkä, kirraa, lopussa yli, jatkuu, hyppy, ja vasen eri, pitkä, jatkuu. Nyppy, 8. Hyppy, ja oikein eri, leikkaa, ja lyhyt vasen eri, leikkaa, 4. Pikku nyppy, jatkuu, oikein eri, ja vasen helppo, heti, oikein eri, älä, ja vasen eri, älä, 6. Hyppy, vähän oikealta, vasen eri, yli, jatkuu, vasen K, kirraa, 6. Oikein nopee, pitkä, kirraa. Jatkuu, huomio, oikein eri, yli, ja, oikein 90, sumppu, jatkuu, oikein loiva, älä, 100. Nyppy keskeltä, jatkuu, vasen helppo, 6, huomio, hyppy, 180. Oikein laita, hyppy, 6, vasen helppo, ja, pikku hyppy, jatkuu, oikein eri, ja, huomio, hyppy sido, heti, oikein M, älä, heti, nyppy, ja, vasen nopee, pitkä, älä, ja. Oikein eri, kirraa, huomio, huomio, 5. Vasen helppo, vasen 90, pitkä, aukee, 7. Huomio. Oikein plus. Ja. Oikein K, 5. Huomio. Vasen K, pitkä, kirraa, 90, 200. Nypyltä oikein nopee, varo sisällä, 6. Vasen plus, tosi pitkä, kirraa, nypyltä, 6. Oikein K, pitkä, kirraa, kirraa, 6. Oikein nopee, pitkä. Jatkuu yli, kirraa, 5. Vasen laita, pikku hyppy, 100. Pikku hyppy, 120. Oikein loiva, 8. Iso hyppy, 8. Vasen täys, yli, 7. Hyppy. Vasen täys, miinus, 8. Pikku nyppy, 300. Hyppy sido, vähän oikealta. Heti, vasen eri, yli, ja oikein helppo, yli, hyppää, 8. Hyppy, 6. Oikein eri, pitkä, yli, hyppää, 120. Nyppy, 8. Vasen täys, miinus 5. Tupla hyppy, 140. Vasen M, leikkaa, yli, hyppää sido, 160. Oikein nopee, yli, 140. Pitkä nyppy, 5. Vasen eri, pitkä, yli 200. Huomio, huomio. Vasen 90, kirraa, 120. Nyppy, 5, nyppy, 150, oikein nopee, kirraa, jatkuu. Oikein K, kirra lopussa, yli, ja vasen helppo, 140. Huomio, vasen 90, isi, yli, 100. Huomio, huomio, vasen eri, yli pienen, ja.
oikein 90 kirraa jatkuu. Oikein täys miinus 8, huomio. Nyppy ja vasen K, pitkä, kirraa 90. Heti oikein eri, pitkä 8. Vasen eri, leikkaan, yli 7. Oikein K, älä 5. Oikein eri, pitkä 100. Oikein helppo, älä yli ja vasen täys miinus, huomio, yli jatkuu, vasen 90, 200. Oikein nopee, pitkä, yli, jatkuu, hyppy, 120. Lyhyt, oikein nopee, ja vasen nopee, älä, iso sumppu, 100. Vasen täys miinus, 100. Huomio, vasen eri, kirraa, yli 200. Oikein eri, kirraa, yli, hyppää, 160. Vasen helppo, pitkä, jatkuu, tupla nyppy, ja oikein plus, pitkä, aukee, yli, 180. Vasen nopee, pitkä, yli, kirraa, 100. Oikein eri, 180. Oikein nopee, pitkä, kirraa lopussa, 6. Vasen eri, pitkä. Yli, jatkuu, huomio, vasen hidas, 100. Vasen helppo, pitkä, yli, 3. Oikein täys miinus, yli, 150. Nyppy, 120. Vasen nopee, pitkä, aukee vähän. Lopussa yli, ja oikein K, pitkä, yli pienen, 120. Vasen nopee, kirraa, loiva alku, 7. Oikein eri, pitkä, kirra lopussa, 100. Tupla hyppy, 200. Oikein K, pitkä, yli, hyppää, 8. Vasen helppo, pitkä, yli 200. Hyppy, 7. Oikein täys miinus, silta, 100. Oikein helppo, kirraa, yli, älä, 8. Vasen helppo, yli, jatkuu. Vasen nopee, kirraa, yli, 8. Oikein nopee, pitkä, yli, hyppää, 120. Vasen laita, nyppy, 200. Vasen eri, pitkä, yli 3, 120. Oikee M, pitkä, yli, kirraa, 7. Oikee laita, nyppy, 4. Vasen eri, 300. Oikee laita, yli, 4. Vasen nopee, kirraa, yli 2, 8. Oikee M, yli, 120. Oikein eri, pitkä. Lopussa yli, 8. Nyppy, 6. Vasen eri, pitkä. Yli 2. Jatkuu. Vasen eri, kirraa vähän, 160. Oikein eri, yli, kirraa vähän, 8. Oikein eri, yli, hyppää paljon, älä, ja. Vasen eri, yli, 7. Oikein M, pitkä, yli. Huomio, huomio, jarru, jatkuu, oikein 90. Jatkuu, lyhyt, oikee M, yli, ja vasen nopee, tosi pitkä. Kirra lopussa, sumppu, ja oikee nopee, pitkä, yli pienen, jatkuu. Oikee plus, älä, yli, ja vasen nopee, 120. Oikee laita, nyppy, 7. Vasen eri, pitkä, kirraa, yli, 5. Vasen helppo, pitkä, 160. Huomio, huomio, pikkunyppy, 8. Oikee eri, pitkä, kirraa, yli 3, 120. Oikee eri, yli pienen, 8. Vasen nopee, kirraa, yli, hyppää, 120. Nyppy, ja oikein nopee, sumppu, ja vasen helppo, jatkuu, hyppy. Ja vasen helppo, yli, hyppää, 100.
vasen helppo, huomio jatkuu, vasen 97, oikein täys miinus, pikkunyppy 140, oikein nopea, pitkä 7, vasen helppo ja oikein eri 6, vasen helppo yli pienen, pidä ja oikein nopea, pitkä yli pienen, sumppu 100, vasen plus pitkä 8, oikein helppo, kirraa, yli 120. Vasen nopee, pitkä, kirraa, 7. Oikein eri, pitkä, 8. Nyppy, oikein laita, 7. Vasen eri, pitkä, kirraa, 120. Oikein nopee, kirraa, yli, iso sumppu, ja. Vasen nopee, yli, sumppu, 6. Hyppy, 6. Vasen eri, ja. Oikein 90, 100. Oikein helppo, 8. Vasen K, pitkä, yli, aukee, 180. Oikein taka, 6. Vasen K, kirraa, yli, 100. Oikein täys miinus, pitkä, 120. Oikein helppo, yli, 100. Vasen K, pitkä, 7. Tupla nyppy. Jatkuu, oikee eri, kirraa, 100. Huomio, oikee helppo, ja, vasen eri, yli, ja, oikee 90, leikkaa, ahdas, 250. Nyppy, oikealta, 8, yli 2, vasen nopee, kirraa, 100. Vasen nopee, pitkä, kirraa, sumppu, pidä. Heti, oikee K, pitkä, yli 2, aukee, 5. Vasen 90, 100. Vasen loiva, pitkä, 100. Oikein nopee, kirraa, yli, heti, vasen helppo, 100. Vasen täys miinus, yli 2, 7. Oikein helppo, pitkä, yli, ja. Vasen helppo, yli, 6. Vasen nopee, nypyltä, jatkuu. Vasen nopee, yli, ja. Oikein K, yli pienen, 100. Oikein 90. Yli, huomio, huomio, ja. Vasen M, 6, jarru. Vasen 90. Yli, 8. Hyppy, jatkuu. Oikein loiva, 8. Vasen nopee, kirraa, yli, ja oikee eri, 8. Lyhyt, oikein nopee, yli, ja vasen eri, jatkuu, pikku hyppy, 6, oikee eri, heti. Vasen nopee, leikkaa, lopussa yli, 7. Vasen helppo, 7. Vasen koo, lopussa yli, jatkuu, hyppy, oikee laita, 100. Vasen M, leikkaa, heti, oikee helppo, 100. Vasen eri, leikkaa, vasen laita, yli, ja, oikein nopee, pitkä, yli 200. Oikein helppo, 6. Vasen nopee, pitkä, jatkuu yli, kirraa, 6, huomio, huomio, jarru, tuplanyppy, ja. Vasen nopee, kirraa, 160. Vasen laita, nypylle. Jarru, oikein 90, 150. Nyppy, 120, yli, 8. Tupla hyppy, huomio, 4, vasen helppo, yli, ja. Vasen K, leikkaa, 160. Vasen 90, kirraa, puoli pitkä, ja oikein 90, pitkä, yli, 160. Nyppy, vasen laita, 100. Oikee eri, leikkaa, yli, hyppää, 100, vasen K, pitkä, kirraa, 90, yli, 6. Oikee 90. Yli, 5. Oikee nopee, yli, 100, huomio, huomio.
oikein K ja tase 90 BC 140. Vasen K, kirraa, ja oikee eri, ja vasen K, yli. Jatkuu, tase 90, pitkä, kirraa, heti, oikee 90, kirraa. Yli, 6. Hyppy, keskeltä, 8. Huomio. Pikkunyppy, 4, oikee 90, pitkä, kirraa, 120, vasen eri, yli pienen. Ja, oikee helppo, pitkä, 150. Oikea laita. Hyppy, 8. Vasen eri, pitkä, yli pienen, 120. Vasen eri, pitkä, kirraa, 6. Oikea M, kirraa, tosi pitkä, huomio, huomio, jarru, 4. Vasen hidas, pitkä, kirraa, aukee. Ja. Oikee hidas, kirraa, 180. Vasen K, pitkä, kirraa, yli, jatkuu, vasen loiva. Ja. Oikee eri, pitkä, yli, kirraa, 5. Vasen eri, pitkä. Lopussa yli, 6. Oikee eri, pitkä, yli, ja. Pikku hyppy, jatkuu, oikee eri, 7. Vasen helppo, pitkä, 8. Oikee eri, pitkä. Maali.